No nyt sen korjataan nyt vielä, että kerkiä tuonne krouviin. Peljättiin, että lopetatte taputtamisen tuntiin ajoissa. Tämä oli se, että kaikkein siis tekemään. Vilhot, on saivat ja hilimat ja vellatkin, on penkit ja ikkot ja taivat. Täällä on monen mostakettu tarhaja, täällä kalaruat minkin rehuksi ne joutaa. Mennä tottavat ja sykkää mitä sattuu. Näin et voiman lähe, se Pohjanmaan, se onkin rajava porsahan kyljys. Vaikka maharoton rötkäles karjuis, niin kohta me sen selvitämme. Ei kaksi se paljua jäljelle jää, aivan sama onko muria vai sitkiä. Joka tapauksessa teemme sitä selvän. Niin aina olkoon Pohjanmaalla mielessä syltyt ja sorkat. Jos alkaa pikkusen hiukomaan, niin Mauserin kans mennä kansinahan. Saita jo! Silloin kolme pönkä lentää lepikkoon. Juuri tällainen saa meidät hurmioon. Mennä nyhjä kun on tosi toimen aika. Mennä nyhjä kun on tosi toimen aika. Toivottaa teille hyvää illanjatkoa ja hyvin näytä takahuoneeseen. Meillä on siellä raikerien juomat.